Joo. The Daily Scoops, toimittaja Harry Tilma tässä. Juuri meillä on tilanne, jossa henkilö tässä on pormestarin kanssa juttelussa. Pormestari, miten kommentoitte? Ja sitä, että me jutellaan tässä. No, on todella tärkeää, että pormestari pitää yhteyden kansalaisiin ja keskustelee kaikkien kanssa avoimesti ilman, että on minkään näköisiä blokkeja sen suhteen, että kenen kanssa keskustelee. Joo, kyllä. Ja kansalainen tässä on kovin huolestunut siitä, että media tuntuu kaitsevan kansalaisten tai tiedonsaantia. Joo, niin tuntuu olevan hänellä isolla huolena siinä. Miten pormestari näkee? Pitääkö kansa saada tietää? Kyllä tietoa pitää saada kansalle ja tiedon täytyy vaan olla tosiaan luotettavaa ja semmoista, mikä niin kuin kiinnostaa kansaa. Et jos me jos te laitatte kansalle tietoa, mikä ei ketään kiinnosta, niin silloinhan teidän uutisenne on epäonnistunut pahasti. Ja nyt jos se on epäluotettavasta lähteestä vaikka saatua tietoa, niin se on myöskin epäonnistunutta tiedonantoa. Aivan näin, olen samaa mieltä kyllä, joo. Miten täällä on ollut lähtenyt kaupunki käyntiin? Poliisi ainakin tuntuu olevan tehokas. Joo, seriffi on tehokas ja mulla on yhtenä kampanjatavoitteena aina ollutkin se, että niin kun turvallisuus ja niin kun järjestyksen ylläpito on nimenomaan tärkein osa-alueita. Nimenomaan tulevat vaalit varmaan tulevat näyttelemään suurta roolia, mutta onko se nyt kampanjanne kärkiteema? No ei se nyt ehkä tärkeintä, ehkä niin kuin tähtiteemana on siinä, mutta se on yhtenä tärkeimmistä. Oikeastaan niin kuin suurimpana teemana mulla on tämä niin kuin talous ja talouden kehittäminen siihen suuntaan, että saataisiin varallisuus kaupungissa kasvamaan ja ihmisille hyvä mieli sitä kautta. No mitä taloutta on nyt lähdetty kehittämään? Tässä on tullut useampia yrityksiä, minua on lähestytty, että me kaupallinen media joudutaan niin kuin pönkittämään tietysti me sen teemme mielellämme pientä korvausta vastaan, mutta miten hallinto on nyt tukenut taloutta? Anteeksi, voitko toistaa kysymyksen? Niin, että tässä monet pienet yrittäjät kamppailevat nyt asiakkaiden kanssa ja muuten mainonnan kanssa, niin me olemme tietysti koettaneet auttaa sitä pientä korvausta vastaan, mutta miten hallinto on sitä tukenut? Koetetaan tietenkin tukea kaikkia tasapuolisesti ilman, että kukaan saa minkäännäköistä etusijaa missään. Ja uudet yritykset on tällä hetkellä etusijalla nimenomaan tuossa tukijärjestelmässä ja ollaan kehittämässä parhaimmillaan semmoista keinoa, millä yritykset pääsevät helpommin jaloille. Ja nythän tuonne pankissa on kuitenkin avattu järjestelmä, mistä voi kansalainen hakea itselleen lainaa ja sitä kautta sitten pistää elämänsä parempaa kuntoon. Tokikin lainalla on oma hintansa ja se täytyy aina muistaa. Kysyttävää. Oliko pormestari, kuuliko oikein? Anteeksi? Senaattori, no niin. Senaattori. Nyt tässä teidänkin kuulen haluan muistuttaa, että jos tämä herra tässä uutistoimittaja mainitseekaan minun nimen missään lehdessään tai edes kuvaa minusta, niin minä en ole semmoiseen suostunut. Eihän hänellä ole oikeutta tehdä niin, ilman minun lupaa. Julkisella paikalla tietenkin on vähän semmoinen ristiriitainen juttu, että saa kuvata, äänittää ja tallentaa ympäristöä. Onko teillä ollut perkele mikki koko ajan mukana? Joo, minulla on tässä mikki, kaikki on äänitetty. Onko se ollut päällä? No tässä pihalla se on kyllä. Anteeksi herrat. Hyvää päivää, kun haistas. Joo. Ja sinne lähti valkoinen auto. Kansalaisten hyvinvointi on mulla se prioriteetti ykkönen tuossa mun kampanjassa ja siihen hyvinvointiin kuuluu nimenomaan isona osana varallisuus ja varallisuuden kasvaminen ja kasvatus.
Herra senaattori, mitä suuria yrityksiä tässä nostaa sitten ehkä kansalaisten, etenkin köyhien kansalaisten näkökulmasta, niin mihin kannattaisi sijoittaa tai yrittää lähteä työllistymään? Tällä hetkellä ravintola-ala on hyvin kilpailtu ala. Eli nyt esimerkiksi täällä etelässä on hyvin paljon tämä hampurilaisbisnes, kun sitten taas tuolla pohjoisessa on se Henaus-ravintola. Eli en itse ehkä enää ravintola-alalle lähtisi, mutta tämmöisiä, jos miettii, että mikä niin kun yritys täältä puuttuu, eli nyt jos lähdetään vaikka miettimään, mikä yritys voitaisiin perustaa, niin kannattaa lähteä aina sen kannalta, että mikä palvelu täältä puuttuu ja mitä me tarvittaisiin tänne. Eli aina kun keksitte uuden palvelun, niin se kannattaa aina lähestyä ja alkaa kehittämään itsellensä sitä. Ja heti kun kehitysidea on tullut, niin mun kanssa juttelemaan, niin pistetään yritys pystyyn yhdessä. Eli kansalaisilla on suora yhteys senaattoriin. Kyllä joo, tuonne voi mun toimistoon tulla, kun ajan varaa vaan, niin etukäteen, eli tuonne Maassapankin ylimpään kerrokseen. Siellä löytyy meikäläisen toimisto, kun tuutte sitten etuoven hissillä ensin siihen aulaan ja sieltä sitten joku henkilökunta päästää sisään. Mutta siinä tosiaan kannattaa varata se aika etukäteen, että tietää, että me ollaan paikalla, koska meillä on tätä edustamista ja edustustehtävää todella paljon tässä. Erittäin paljon kiitos kiireistä aikataulusta. Kiitos haastattelusta, herra senaattori. Nyt senaattori lähtee syömään. No niin, nyt massu täyteen. Tuolla on hyvä seikki. Kyllä. Joo, kiitos.